Ei nä... Kyllä äänittää. Halo. Miksei mitään näy? Ja sinne se tulee. Joo. Ullis ja Masa kellokaa suoraan ulos baarista. Töllityt pisset ja siiderit repussa. Kossu pystyy päissä, joka mesta rempossa. Toi ainakin aika vittu moni meistä tukos. Mä osaan puu, mut silti aloin räppää. Mut kun puheessa kuule vittu huonosti selvää. Eikä myöskään osaa lukea tai kuunnella. Mä en taju mitään vittu tuuraa ja sieltä huudella. Mä osaan lukea, mut mä en osaa laskea. Muuten kuin 15 ja 30 jaolla ja nekin päivittuu. Yksi aivosolu jäljellä, joka kimpoilee mun ja Ulliksen välillä. Kattopiiri toimi ja valkoviini pärisee ja Sturenkadun markettien kauppiaat helisee. Ja kunnolliset kansalaiset vinkuu ja vikisee. Siderit kato reppuu ja lekakasit kilisee. Vuosi kun vuosi kuulostaa aina samalta, eli vittu hyvältä. Tai huonolta, vaikka 2024. Koska me eletään siitä vuotta mitä halutaan. Ikuisesti luomaan siihen asti kunnes delataan. Missä menee raja? Missä ei mene raja. Ja huono käsi ala kuuluu tähän asiaan. Eikä meitä liikuta spliffit ja sauvat kun meidän piiri vinkutaan kun Pink Fatille vittu tehdyt. Ja propsit vaan kaikille frendeille kaikkialla, missä ikinä te oottekaan. Kotona tai koulussa. Lata mostaa lutimassa. Ootte aina sydämissä, pysykää vittu ihan sama minä vaan. Ja rippi ja vitusti kaikille kuolleille kavereille. Me tullaan kovaa vauhti per. Ei täydy kauaakaan venaa. Ja meitä kiinnostaa vittuakaan, mitä kukaan kelaa. Se on Ullis ja Masa vittu joo. Vittu näin se pelaa. Näin se pelaa. Näin se pelaa. Jep. Yes. Joo se on U et M eli yo fuck you eli UJM eli mi ja U eli kissat talos niinku millään mitään väliä. Se on kasvat mitä vittu väliä. Äänen vittu menee. Uudelleen. Tää oli kertsi. Ja sit lähtee taas alusta. Joo. Hip hop. Inadi blog. Apartment blog. Joo. Joo. Eli 6 kossu viitsyy, kiitos. Ja jos meininkeä kelpaa, niin heittäkää ulos. Ja kun ollaan saatu portarit All City, joka vittu baari, niin voikin lopettaa dokimisen. En mä oiskaan halunnut tänne. Tekee vaikeita juuri mistään mitä välittää. Kun täydellinen tag-tiimi tekee mitä huvittaa. Vaikka kuinka paljon tyylillä ja seisoo vielä sit takana. Mitä ikinä Masa tekee, mä oon vittu 100% mukana. Ulrikka Meinhof, Matti Mehukatti. Me ollaan kissoja, meillä on 9 henkeä, ottaisin luodet toisen puolesta. Silti 8 elämää jäljellä ja loput elämät käyttäisi ihan vittu samalla tavalla. Mut rullaa jo peleitä, me rullataan seteleitä. Tää on oikeastaan yhtä ainoita kun ain on vaan PA. Mut kamaa pitää saada ja me ei polta dulla. Niin ostakaa dänkit meiltä, niin saadaan mitä rullaa. Streittiin elämää, terveet elämäntapoja. Kuosaamatta muskaa ei oo meille minkäänlainen ongelma. Käydään cruisi auto, mitä vaan käy niin se voit tehdä. Pitäisikö ostaa lisää hedelmehua? Mulla on vielä 1 litra. Matti kiipeilee, Ulrikka joogaa ja voi vaik käydä ulkona hölkkää. Niin jaksaa juosta paremmin tikujakin karku, kiipe aitojen yli. Ja hei putkassakin voi vittu jooga. Tule viikonkin vetämättä mitään. Ihan pikku juttu, joo vittu ei tunnu missään. Eikä me tuuleta meidän rahoja, mikä kämmösiin huumeisiin. Ei heitaat, ei puudi, ei kooksu, ei nikotiini. Paitsi sit kun joku tarjoo. Niin kyllä maistuu, vittu joo. Saattaa maistuu, paitsi pudi. Jep, paskaa me ei kosketa, vaikka joku pakottais. Jep, näin se on. Joo, hei se on U et M eli yo fuck you eli UJM eli mi ja U. Jos kissat on talos niinku mitä väliä se on 2012. Millään mitään väliä se on. U et M. Fuck you jos ei kelpaa. 2, 3.